Tänään on 5.9. Kreikala Suuria on pihassa perussuomalaisten tilaisuus ja tässä on paikalla hymyilevästä Veijon partioautosta erilaista porukkaa. Ja tässä Pirkanmaa Terhi Kiamunkin, kehtaako sanoa mitään viestiä perussuomalaisia äänestäneille, että mitäs nyt? Mitäs nyt? Nyt tehdään kaikki mitä voidaan. No mitäs on ollut keskustelua tästä eläkeuudistuksesta, kun nyt nämä pienituloiset niin sanotusti potkaistaan perseeseen, eli takaisin tuonne toimeentuloluukulle. Niin... On ollut keskustelua. Juuri olen ollut tiistai-keskiviikko Kotkassa eduskuntaryhmän kesäkokouksessa ja Hanna Mäntylä siellä vakuutti, että tälle asialle tehdään jotain. Uudistus tulee, mutta ne kaikista pienituloisimmat eivät tule menettämään sitä, mitä media nyt sanoo. Eli ei tulla niin sanotusti potkaseen takaisin vanhuksia tämmöiselle, taikka sanotaan, osahan on niin sanotusti työkyvyttömiä, eikä noi paperityökkään luista, niin eivät yksinkertaisesti on niin ylpeä luonne joillakin, ettei mennä toimeentuloluukulle. Niin, ja sitten näivetytään. Kyllä. Sitä ongelmaa ei tunnu monet tiedostavan, mutta näissä mennään ja katsellaan, jospa mäkin vielä uskaltaisin hernekeittoa ottaa ujona miehenä. Oliko Heikki Luodolla mitään kommentoivaa? Ei, yritetään pitää Suomen suomalaisten edunvalvontakoneistona. Selvä, se oli ilmeisesti aika lyhyt ja ytimekäs kannanotto myös maahanmuuttoon ja ymmärsin, että tässä hernekeitossakaan ei ole halal lihaa.